Hei, no niin, nyt alkaisi talli-ilta. Tota noin, päästä talli, että saadaan kalusta pihalle. Meillä on pieni kaveri, joka haluaa syödä kaikki kivet. Mäkin ylös. Ja tämähän on sitten Otto 1, ensimmäinen yritys. Katsotaan mitä tapahtuu. Liukasta on. Hienoa. Suomen talvi. Katsotaan mitä tapahtuu. Helppo homma. Onneksi on vetänyt kun lipat työntäessä. Nyt sattuu polveen. Vielä taittuu selästä, mutta ei polvesta. No niin, tällähän tässä nyt kävi heti alkuun. Polvi on haavoilla ja näyttää se vähän turpolla. Toivottavasti ei nyt mennyt ihan kaikki rikki. Tulee muuten ikävän liukas talvi tuossa kävellä kepeillä. Hyvin selvitä, ei satu edes. Nää ei oo mitkään linnuut enää. No niin. Kertooko Mikko vähän, mitä se on oikein tekemässä, kun sillä on tämmönen hammaslääkäri työkalut täällä? En tiedä itse kyllä yhtään vielä. Mikäs tää kone on? Mittaillaan vähän tuota autoa. Eihän meillä tämmöisistä vakioista ole oikein mitään. Tai onkaan niistä jotain hintoja, mutta... No joo. Katsotaan, saataisko me noin renkaat kääntymään silleen reilusti. Tällä voidaan nyt vähän sohia tuota autoa. Sitten siitä saadaan tietokone kuva ja sitten jonkun pitäisi keksiä jotain fiksua siitä. Pientä distractionia. Täällä omassa on menossa samaan aikaan tallia purpista tulaksi. Nythän se tempu tekee. Sinne ylös perkele yrittää tarttua. Olisiko se täällä? Olisiko se tuolla? Olisiko? Oho. Tää tallikoira on aika rohkea. Tähän kuulostaa ihan Nintendo-peliltä. Joo. Ranskalaiset on jotenkin nauttinutkaan siitä, kun pistetty kuulostamaan semmoilta. Tässä on varmaan vähän niin kuin tuohon Gran Turismoonkin niin kuin ohjelmaa ajateltuna. Tämä on siis ranskalainen kone. Onko tässäkin tuhkakuppi väärinpäin jossain? Radio keskikonsolissa. Kyllä. Joo, ehkä tossa niinku tulee ton pyörän kääntymisen kanssa, paljonko siellä on tilaa siellä niinku sisäpuolella, mihin asti se kääntyy. Tästä on sitten helppo katsoa se tankin tilakin, kun voi tänne mallinnella. Ei tarvii Samin rullamitalla heiluttaa. Joo, rullamitalla on erittäin helppoa.
Itse asiassa, että kun nostaa ylös, niin laittaa konepelti kiinni, pääsee tuolta alakautta katsoa, paljon jää väliä sinne. Saattaa sekin onnistua. Hirmu helpon näköistähän tää on. On sen kuin maala-avain. Maala-avain. No niin, sinne se auto rupeaa muodostumaan. Onneksi meillä on muotti olemassa töissä. Pitäisikö laakeri vaihtaa? Kuulostaako se siltä? Siinä ei varmaan kuule vetari kiinni, niin se voi sekin vähän edessä ottaa sitä. Olisiko? Millä se on laitettu? Siinä on siellä tehty. Siellä on joku holkki siellä takana sitten. Kyllä se kuule on ihan... No, laakeri on vähän mennyttä kauraa. Varmaan saaressa on ollut muutama töyssä, on tullut semmoista jälkeen. Tätä puolta ei ole saatu ihan niin kireellä. Ei ole. Hyvää kulutuspintaa vielä jäljellä. Nää on hyvät savustusrenkaat nää. Täällä on vaan ylileveet. Niin näähän on 19. Laitos perkele. Joo. Tuunin vanteet ja renkaat. Tai pientä. Pitäis vähän kiristää ehkä. No niin, kapteeni Linkka menee täällä. Niin, täällähän meillä on tämmönen takakulma ja ilmeisesti täällä on jotain joskus vähän sattunut, kun täällä on tämmösiä pieniä korjauksen jälkiä. Vähän on. Tää näyttää vähän siltä, että täällä on kalapuikkoa näytetty joskus. Tosiaan, jos katsoo, niin tähän on ilmestynyt tämmönen korjauspala, mikä on tehty. Täältä on tuolta hitsattu. Tämä on hitsattu. Sitten kun katsomme toiselle puolelle, täältähän on unohtunut itse asiassa. Tuossa. Eihän meillä nosturi tarvisikaan ylemmäksi nostaa. Pitää nähdä ton iskarikin kunnolla ylös. Kurjuuden maksimointi. Eikö se niin aina ollut? Kyllä. Näyttää jo vähän autosta. Ihan selvästi. No. Nyt se on. Yläpuoli ja alapuoli naitettu. Yhtä. On se ihan.